mikä sitten on Glore? Glore on matka, jossa globaali vastuu, kestävä kasvu ja osallisuus eletään todeksi. Se on matka, jossa 50 ammattilaista hyppää tuntemattomaan tietämättä, mitä he matkalta lopulta löytävät. Mutta kun he palaavat, he tulevat takaisin muuttuneina. He näkevät maailman ja itsensä uudessa valossa. He ovat elämän mittaisella oppimisen matkalla. Heitä yhdistää usko jokaisen ihmisen arvoon. Ja he ovat nyt valmiita käyttämään osaamistaan niiden ihmisten kanssa, joita he arjessa kohtaavat. Opiskelijat, järjestöt, liike-elämä, viranomaiset. He haluavat rakentaa Glore-kokemuksellaan kestävämpää tulevaisuutta.